Tervetuloa kanavalle. Kerroin tuossa viime vuonna, että tänä vuonna teen jonkun erityisen kertomisen siitä, että missä mennään. Ja tämä on nyt ensimmäinen varsinainen video tältä vuodelta. Ja tietyllä tavalla synkkää asiaa, mutta tietyllä tavalla positiivista asiaa. Are you listening? Jos jaksat katsoa videon loppuun, niin siellä mä kerron vähän lisää siitä, että minkälaisia vaikutuksia siitä sytostaattihoidosta oikein voi tulla eri ihmisille ja pistän listaa vähän sitä, että mitkä kaikki asiat on syytä ottaa huomioon valmistautuessa näihin hoitoihin, ja niitähän on erilaisia eri ihmisille. Eli pistää katsoen loppuun asti. Eli mulla on alkanut tuossa kolmisen viikkoa taaksepäin sytostaattihoidot, ja sehän tarkoittaa, että mulla on syöpä tai useampia niitä. Ja kerron tuossa hiukan, tässä videolla hiukan siitä, että mitenkä tämä homma on kulkenut mun mielestä varsin loistavasti. Tuossa ensi viikolla on seuraava jakso sytostaatteja ja mulla on mennyt hoidot varsin hyvin. Kaikki on mennyt suunnitelmien mukaan eikä mitään ihmeellistä. No nyt tukka alkaa lähteä, eli tässä oikeasti irtoilee hiukset ja mä oon antanut olla itteni vähän karvasena. Mutta ei se mua haittaa, mulla olisi joka tapauksessa leikattu tukka kohta muutenkin, niin kuin tässä on ollut tapana useampaan otteeseen. Ja laitan tähän oheen, varsinkin tuonne loppupuolelle, niin sitten vähän noista kuvia noista ensimmäisistä hoidoista. Ja joku kun ajattelee, että okei, on syöpä, se on aivan kamalaa. Aivan totta. Sellaiset vaikutelmat mulla oli itsellänikin alkuun. Mä olen nyt tottunut siihen. Tässä on eletty tietynlaista syöpäodotusvaihetta semmoinen 1,5-2 vuotta. Ja varsinainen diagnoosi tuli tuossa aika tasan vuosi sitten. Ja kerron niistäkin sitten vähän tarkemmin, että minkälaisia lukuja siellä oli ja ensimmäiseksi multa hoidettiin eturauhassyöpä sädehoidolla tuossa viime kesän korvilla 4 viikkoa sädehoitoja ja hormonihoitoja siihen mukaan kanssa. Mutta mitä sitten tulee näihin sytostaattihoitoihin, niin tyksiin ajan taikka menen junalla tuommoisen 3 viikon välein. Eli mulla on kyseessä, mulla leikattiin siis tuosta korvakulmasta toi muutamia immusalmukkeita pois tuossa ehkä 1,5-2 kuukautta sitten. Ja alkuun se oli, sanottiin, että ne on hyvälaatuisia immusalmukkeita. Ja sitten patologi tutki tarkemmin jollain väritesteillä niitä ja totesi, että ei olekaan, että ne on pahalaatuinen syöpä. Ja se käytännössä tarkoitti sitä, että nyt mulla on sitten siellä nimikin, eli se on Hodgkinin tai non-Hodgkinin lymfooma. Ja jos mä oikein jostakin kuulin, niin meitä on noin 150 Suomessa vuodessa, jotka sairastuu tähän Hodgkinin lymfoomaan. Ja se on pahalaatuinen syöpä. Ja pikkasen noista, mitä mulle on sitten tapahtunut. Mulla on hienot ja hyvät lääkkeet, eli kun nämä sytostaattihoidot, mä sain 4 erilaista tippaa 6 tunnin aikana tuolla Turun yliopistossa opistollisessa sairaalassa TYKSissä. Miksi kesti 6 tuntia, niin siitä syystä, että katsotaan, miten keho reagoi. Oikein mukavasti meni nämä tiputukset. Sitten tiputuksen vauhti kiihtyy loppua kohti, eli alkuun annetaan hitaasti ja katsotaan, miten kroppa niihin reagoi.
Ja mitä siitä sitten seilasi, mä olin saanut esilääkityksen puoli tuntia tunti aikaisemmin, jossa oli pahoinvointilääkkeitä ja muutamia muita lääkkeitä, muun muassa kortisonia ja olisiko ollut jotain panadolforttea ja kaikkea tällaista näin. Ja sitten sen jälkeen, niin, tai siis siellähän mä sain omia, tai sain, tai piti syödä omia eväitä, eli siellä ollaan ihan omillaan ja vähän niin kuin vuodeosastolla silloin ensimmäisellä kerralla omassa huoneessa. Ja sitten sai käydä kahvilla ja tippatelineen kanssa WC:ssä ja niin edelleen, eli kahvia ja piparkakkuja sieltä sai ja muuten oli omat evät. Sen jälkeen lähdettiin kauppakeskukseen Skanssiin ja siellä tuli ensimmäinen pahoinvointiolo ja onneksi mulla oli tabletit mukana. Ja se onkin ainoa pahoinvointitabletti, jonka mä oon ottanut. Mulla on kahdet pahoinvointilääkkeet, mulla oli viikon verran kortisonitabletit, sitten mulla on somakkia, joka on taas vatsaa varten ja sitä varten, että kun se kortisoni tekee vatsalle huonoa ja niin edelleen. Mutta mitä sitten, piti tulla hurjia pahoinvointia, ei ole tullut. Piti tulla ruokahaluttomuutta, ei ole tullut. Mitäs muuta? No, särkyjä täällä ja toisella puolellekin säteilee särkyjä. Niitä tulee kyllä tasaisin välein ja välillä saan tuommoista opiaatin tapaista tablettia ottaa sitten, mutta niitä mä välttelen jonkin verran ottamatta. Niitä ei ole kovin montaa mennyt. Ja sitten antibioottia 3 kertaa viikossa tiettyinä päivinä eikä niinä sytostaattipäivinä. Ja mulla on olo hirveän hyvä. Ihan ensimmäisellä kerralla niin tenniksessä, käyn seniori-tenniksessä ja siellä juoksaminen takaviivalta verkolle niin oli vähän liikaa. Eli joutui hidastamaan tahtia. Toisella kerralla meni vähän paremmin ja kolmannella kerralla vielä paremmin. Eli kunto on pysynyt varsin hyvänä ja ehkä se juuri se oma kuntoilu on auttanut tähän kaiken kaikkiaan. Mutta mitäs muuta tässä? Mä luulen, että tämä oli tällä kertaa tässä tämä homma. Ja en kerjää tällä mitään säälejä keneltäkään, vaan tämä on tietynlainen kokemus, asiantuntemus, selitys siitä, että mikä homman nimi. Niin, vielä sen verran, että ohjeet on vallan hyvät sieltä, mitkä sairaalasta saa. Niitä on monta sivua, niitä siellä on ruokaohjeita ja siellä on kaikenlaisia muitakin ohjeita. Ja nämä on hyvin yksilöllisiä. Mä sain 4 erilaista tippa-aineista. Ensimmäinen oli semmoinen siihen Hodgkinin lymfoomaan liittyvä ja sitten muut oli vähän jotain muita. Ja jokaiselle annetaan omat niin sanotusti litkunsa. Ja ilmeisesti nyt sitten ensi maanantaina, kun verikokeet tulee selville, niin saa sitten seuraavana tiistaina, niin tulee ehkä uusia, ehkä samat ainekset annetaan uudelleen. En tiedä sitä, mutta erittäin hyvät ohjeet ja mä oon hyvässä hoidossa. Siitä mä kiittelen TYKSin hoitohenkilökuntaa ja lääkäreitä. Eli siellä on kollegio kokoontunut ja tehnyt päätöksiä siitä, että mitä mulle missäkin vaiheessa tehdään tai pitäisi tehdä. Ja tämä on samalla kiitos sinne TYKSin suuntaan. Ja samoin kuin omalle urologille Salon sairaalassa, joka taitaa olla Turusta tullut sinne aina, mutta myöskin siellä on ollut hyvät hoidot en niin kuin muuta kuin kehu kovasti näitä juttuja. Ja jos olet kanssa sytostaattihoitolainen niin, tai tulossa sytostaattihoitoihin, niin tsemppiä kovasti ja hyvällä semmoisella positiivisella hengellä tästä selviää. Eli mulla on varmaan tuonne ensi kesäkuun asti, niin on näitä
3 viikon välein näitä hoitoja, riippuu siitä, että miten kroppa sitten reagoi niihin. Kiitoksia kaikille, jotka ovat tähän mennessä jaksaneet katsoa, ja pistäkäähän kommenttia alle, joko nimimerkillä tai sitten oikealla nimellä. Ja mulle voi muutenkin lähettää viestejä ja kysellä kuulumisia tai sitä, että itse on joutumassa tai pääsemässä sytostaattihoitoihin, niin minkälaiset tunteet ne on. Tai sitten, että on sairastunut syöpään, sehän on se ensimmäinen juttu, joka tulee niin kuin vastaan, että mitäs nyt. Niitä tietoja mulla on tullut useita kappaleita, ja kerron seuraavissa jaksoissa sitten vähän tarkemmin, mitä kaikkea syöpäjuttuja mulla on ja miten niitä hoidetaan. Kiitoksia kaikille ja palataan, moi. Jaha, tässä on sitten tämmönen ensimmäisen kerran huone mulla. Tippoja ja kaikkea ja televisio pieniä. Ja säätö ja sänky. Pikkusen roikottamista tämmöisen kanssa. Mut ei siinä mitään. Näillä mennään mitä on ja katsotaan mitä jatkossa seuraa. On nää aikamoisia masinoita. Nyt vähän kovempaa vauhtia tulee toi tipasta tavaraa. Tätä täältä. Vielä on vielä annoksen valosuojapussia. Ja tää on varmuuden vuoksi sitten tommonen suolaliuospussi vielä erikseen. Thank you.